No niin, tervetuloa mukaan Veikon maataloussarjan pariin. Uusi sarja alkaa tästä Veikon maatalousnimen ensimmäinen osa sitten. Tällä hetkellä aikaisempi se Mastikka kuvaa luontoa ja maataloutta videosarja on nyt lopetettu ja jaettu kahtia. Eli nyt on uusi sarja Veikon maatalous ja sitten toisena vastasarjana Veikon luonto. Ja nämä sarjat siis vuoroviikoilla, sitten vuorosunnuntaina vuorottelevat ja teen tästä sitten videoita tästä. Ja nyt tässä on se tuleva vadelma-alue, mihin tulee minun vadelmapelto ja mahdollisesti myöskin tähän tulevat karhuvadelmaa, sitten uutena lajina keltavadelmaa ja kaikkia mitä nyt tämmöisiä pensasvadelmaa, mitäs niitä oli niitä tänne sitten tälle vadelma-alueelle. Tähän sitten keskitetään vadelman tuotantoa ja tähän ei tuonne alas asti, mutta tästä kynneen se puolesvälissä tänne päin. Niin tähän nyt ensisteen tähän yhden katekangasalueen eli 2,5 metriä leveistä 50 metriä pitkää katekangasta tähän alueelle. Tähän tulee semmoinen nurmikkoalue tähän yläosaan, eli suoristan tuon tuonne. Ja tässä sitten tuolta ylälaidasta katsottuna niin kuin 10 metrin kaista sinne 50 metriä pitkä tänne alaspäin semmoiset etelä-pohjoissuuntaiset rivit tähän vadelmaan. Siihen mullahan on tulossa ne vadelman taimet tuossa 20. viikolla toukokuuta, eli tässä 17-24. päivän paikkeilla toukokuuta tuossa 300 vadelman tainta kasvihuoneeseen, siksi esikasvatukseen ja aikanaan sitten vadelma ruukkuihin ja tänne kun saa katekankaan tänne, niin tehtyä ja rakennettua, mutta viime vuonna kynnin tämän pellon syksyllä tästä ei ole, niin tässä ei nyt rikkaruohot kasva, niin tämä on helppo sitten äistää ja muokkaa tämä sitten katekankaalle sopiviksi alueeksi. Ja nyt ainakaan alkuun hankin vain yhden katekankaan, eli siitä 100-metrisestä rullasta saa 2,50 metrin leveystä kaistaa nelitän yhteen ja tulee 10 metriä leveä. Ja siihen mahtuu yhteen 5 metrin kaistaan mahtuu kaksi riviä vadelmaa. Mansikka mahtuu 3, mutta 2 riviä vadelmaa, eli 4 riviä vadelmaa. Eli 200 rivimetriä, eli siihen mahtuu periaatteessa 0,5 metrin välein vadelmaa, niin 400 tainta pystyisi laittamaan, 300 mulla on, niin sen verran tulee. Sitten en tiedä, tuleeko tuonne päin sitten kanssa vadelmaa myöhemmin lisää vai tuleeko sinne karviaisalue sitten tuonne päin. En ole vielä tiedä mitä tulee, mutta tämmöistä on vadelma-alueella. Jatketaan matkaa, ettei tässä aika kulu liikaa tässä ja mennään tuonne mansikka-alueelle. Tässähän oli etelästä Nummisten suunnalta sade uhkasi tuolla etelässä, niin en päässyt aikaisemmin kuvaamaan, niin nyt illalla sitten kuvaan nämä, kun tuolla on pilvi tuolla nyt ja kohta aurinko alkaa taas paistamaan tänne. Kylmä tuuli täällä on edelleen, että ei mikään lämmin ilma. +6 astetta on lämpöä ja kylmä tuuli tekee tästä niinku 2+ vain, että justiin vielä tarkenee paljon sormin täällä olla. Niin tämmönen. Tähän alueelle en tiedä nyt vielä, mitä tänne tällä alueella tulee. Tulevaisuudessa todennäköisesti mansikalle seuraavia lohkoja tähän sitten, kun tuo alue saa. Niin tuossa olen vähän ajatellut tuossa, kun tuosta otin kun tuon katekankaan pois ja siisin tuon tonne päiten, niin saattaa olla, että ostan tänä vuonna yhden katekankaan lisää tänne alalohkoon ja teen tähän toisen tommosen parialueen tähänkin vielä ja siirrän ton aidan tonne päin ja saisin tähän vielä kolmannen tommosen alueen sitten tehtyä tähän saman aitauksen sisään, niin sitten tähän mahtui 15 000 mansikantainta. Tää on niinku mansikalle lähinnä, että saattaa olla muitakin matalia kasvia laitan tulevaisuudessa tähän alueelle. Se on mahdollista. Aika näyttää sitten sen. Mullahan on tulossa ne toukokuussa siis aika 17-24. päivän paikkeilla, niin mansikan taimet, salsat ja magnumin taimet, niin ne tulee tähän katekankaisalueelle, missä on tämä tyhjä alue tässä, niin siihen tulee ne uudet laatikot sitten ajan kanssa. Tuonne jäi sitten sellainen alue vielä, tekisi mieleen laittaa sinne, kun siinä on aika hyvä pohja nyt, kun siinä oli tämä tuo katekangas oli siinä tuolla, mä siisin sen tuonne. Sain vähän kapeammaksi. Tämäkin niin kuin tännemmäksi tekee kapeamman käytävän tuohon sitten 3 metrin levyisen. Ei ole 5 metrin, vaan 4, mikä se oli. Siellä on vähän myrsky rikkonut
tuuli rikkonut tuota harsosta, halkassut sen kahtia ja repeillyt tuosta saumakohdasta tuo harso kahtia, niin sille ei nyt voi mitään, niin mä menisin kokonaan sen sauman laittaa kahtia ja tehdä siitä kolmen rivin levyisen tai kolmen tommosen yksikön levyisen, siinähän on kaksi riviä aina yhdessä, niin siihen tehdä semmoisen. Talven aikana se pysyy vielä ehjänä, mutta nyt se on mennyt halki saumakohdasta repennyt. Mutta tulevaisuudessa hankin tai ostan tänne sitten semmoisia talviverkkoja, jotka ei ollenkaan pysty tuuli rikkomaan. Ne ovat niin kestäviä, vaikka hirvi kävelisi yli ja sotkeutuisi jaloon, niin saa rikki niitä. Semmoisia. Ne on kyllä aika arvokkaita verkkoja. Maksaa yksi rulla 1 000 euroa, niin paljon kalliimpia kuin nämä harsot, mutta paljon kestävämpiä. Kestää vaikka 20 vuotta, 30 vuotta semmoinen verkko käytössä, talviverkko. Joo, mutta se niitä sitten tulevaisuudessa, niin niitä myydään 250 metrin rullissa, niin tähän alueelle mahtuisi vain 100 metriähän tässä tätä alaa. Tuohon kun tekisi tuon yhden alueen lisänä 150, niin siitä saisi sitten yhtä rullaa vielä talviverkkoa käytetty. Mutta onhan sitten tuonne päin laajentaa tuon mansikkamaan. Tulevaisuus saisi nyt tämänkin alueen tästä tehtyä. Tämänkin tästä. 3000 tuohon yhteen katekangasalueeseen mahtuu siis 5000. Tuolla kahteen siis noita katekangasalueeseen mahtuu 5000 mansikkatainta noihin ruukkuihin. Niin eli 3000 tulevaa salsa magnuuttia ei täytä edes tuota 60% vasta siinä. Tuolla on nyt tällä hetkellä 1500 tainta tuolla noita viime kesällä keräämiä. Niin semmoisia on siellä ja täällä on sitten tämä alue. Tämä alue tuonne yläreunaan tulee sokerimaissia, mahdollisesti ostan kasvihuoneita sinne ja osan kasvatan yläreunassa kasvihuoneista sitten sokerimaissia. Kasvihuoneet tulevat katekankaiden päälle, semmoisia suunnitelmat ja tälle reunalle sitten tätä lohkoa todellisesti tulee tämmöisiä taivien kasvatusalueita, missä sitten niin kuin kasvatan näitä monista näitä näitä taimia. Tulevasta uusista kasvilajikkeista, mitä kasveja on tässä viljelmässä. On suunnitelmia, että jopa herukan viljelykin olisi tulossa mukaan, että herukalle oma lohko, eli musta herukan, punaherukan, valkoherukan ja viherherukalle, ja sitten vielä semmoinen vaaleanpunainen herukkalaji, niille oma lohko tehdä sitten. Todennäköisesti se tulee tuonne alueelle, tuonne ylälohkoon. Tämä alalohko vielä on tässä sitten myös reservialueena vielä mahdollisena. Siihen en vielä tiedä, mitä siihen tulee, mutta semmoisia on suunnitelmia. Ja näitä katekangasalueita tuonne, niin kuin tämmöinen esialue, ja semmoisia sitten tulee lisää. Nyt ainakin vademalle tähän maissille tulee semmoinen tänä vuonna, ja sitten ensi vuonna sitten jatkuu uusilla kasveilla. Mullahan on semmoisia listan 40 erilaista kasvilajia, jota mahdollisesti voisin kasvattaa, missä olisi siis tämmöisiä hyöty elintarvikkeeksi sopivia marjoja ja hedelmiä, aina jopa persikka, aprikoosi, luumu, kirsikka, päärynä ja kriikuna puitten kasvattaminen olisi kiinnostavaa tässä. Eli ikää kuitenkin on enää tätä tehollista aikaa maataloussa, semmoinen 20-30 tai 20-25 vuotta, niin nyt se pitää tehdä, jos niitä aikoo tehdä. Ei niitä sitten 95-vuotiaana papparaisena enää tuolla keinotuolessa enää tehdä. Kyllä ne nyt on tehtävä, jos ne aikoo tehdä. Tässä alla 60-vuotia se on vielä, niin nyt ne on tehtävä. Jos tietysti olisi voinut ajatella, että olisi pitänyt silloin jo 30-vuotiaana tehdä näitä, mutta silloin ei ollut semmoisia, eikä ollut kyllä katekangas tuommoista ruuhkusysteemi ideaakaan kyllä. Vasta 2 vuotta on ollut tuommoinen idea, että noinkin voisi tätä viljellä. Ja sellainen, ettei rikkaruohot ei valtaa sitä peltoa. Tämä on ihan uutta innovatiota tähän nyt tämä tekee. Ja sitten kun mä olen tässä ulkomailla sitä tuolla sivusta vihreän keksinyt, miten taimia voi lisätä itse monistamalla ja tekemään semmoista omaa semmoista kasvin niin kuin lisäyssysteemiä. Niin olen vihdoin oppinut sen, että miten se on mahdollista, niin mä pystyn niin kuin vademaakin lisää ja pensasmustikkaa itse ja karviaista ja
tällaista kasvattamaan muutakin kuin mansikkaa itse. Noita silpoyliherne ja maissi, niin ne siemenet kyllä pitää ostaa. Niitä ei kyllä itse kannata kasvattaa. Itse siemeniä on niin paljon. Niin työlästä siihen nähden, mitä niistä saa. Ja ne, oikein ne herneen palkoistakaan ne herneet säilyy, ne alkaa homehtumaan, kun niitä alkaa itse kuivaa, niin ei niitä oikein tule mitään siitä. Helpompi pussista laittaa uudet siemenet maahan. Ja halvempi. Mutta herneet ja maissit ovat siis siemen yksivuotisia, kaikki muut kasvit tulevat olla monivuotisia. Ja tähän tulee sitten, tähän piti ajatus oli, että tähän tulee maissit ja karviaiset, mutta nyt on ajatuksena, että tähän tulee maissit ja sitten se taimialue, missä kasvataan. Tähän tulee ehkä mahdollisesti kasvihuoneita osa, missä kasvataan myöskin taimia. Tämä on lämpöisin paikka, tämmöinen lähellä tässä kuitenkin kaikkea, niin. Ja vettä ja vesi on lähellä, niin helpompi sinne. Ja tuonne reunalle maissi, ja sitäkin olen ajatellut semmoisia kasvihuoneita hankkia, semmoisia kaarimallisia kennokasvihuoneita suhteellisesti. Kyllähän ne jos vähän maksaa, mutta kun ei toi maissi oikein tuolla avomaalla menesty, niin voisi kokeilla semmoisia. Niitähän voi käyttää sitten myöhemmin taimenkasvatuksessa, jos se maissihomma menee päin puuta. Mutta semmoista. Tällaista täällä ja tällaista. Tuolla on muovia sitten, kun mä äästän ne muovit lähtee äkeillä irti, niin sitten laittelee kerälle niitä tuonne pusseihin taas. Vanhat muovit tuolta vielä pellostettiin, niin sinne katekan kanalle kyllä jää. Mutta tämmöistä meillä täällä ja 11 minuuttia mennyt ja vähän sorry, tämän julkaisen sunnuntaina, siis sen sunnuntaina, oliko 11. päivä huhtikuuta, joka toinen viikko tulee tästä Veikon maataloussarjasta sitten osa, ja tämä on ensimmäinen osa tästä sarjasta. Ja minä olen Veikko Mäkinen Mäntsälä Hirviharan kylästä, mansikkatila ja maatalous, tämmöinen luonnonmukainen viljelmätila. Viljelyt mansikkaa yli 40 vuotta, vuodesta 1978 lähtien mansikkaa, vuodesta 2015 vuodesta lähtee. Olen silpoylihernettä viljellyt ja vuodesta 2018 lähtien sokerimaissia. Ja nyt vuodesta 2021 alkaa sitten tuon vanhemman viljely, joka on varma, koska taimet on nostettu ja tilattu ja rahat on nyt kasassa ja silleen. Ja sitten varmattuja tulee sinne taakkeja. Sitten tähän tulee sokerimaissia ja sitten tähän tulee niitä taimia tulevaa. Talvehtimaa taiminen, semmoinen talvehtimisalue. Mullahan oli tuolla yläpäässä semmoinen kyllä, mutta tästä tulee semmoinen aidattu alue, mikä ei rusakot pääse pomppimaan. Niin semmoiset teen tähän, missä voi sitten kasvattaa ja ne ja myöskin semmoisia pitempään vaativia, joita ei vielä vie tuonne varsinaisiin lohkoihin. Voi väliaikaisesti pitää täällä, että jotka kestää kasvaa jopa useampia vuosia, joku muutaman vuoden kasvaa, niin voin sitten kasvattaa. Ja niin kuin sanottu, herukkaa. Sitten mulla on erikoisia muitakin kasveja suunnitelmassa. Siis 40 kasvia erilaista löysin tuolta netin taimitarhoilta myynnistä ja noista puutarhamyymälöistä Suomessa, että mitä voisi viljellä, jos olisi tämmöisiä, mitä voisi ruuaksi valmistaa, niin niitä olisi mukava mielenkiintoista koskeilla ja ajatuksena ostaa vain ihan muutama kappaletta niitä yksittäisiä, ehkä kaksi kuitenkin, ettei jos yksi kuolee, niin toinen jäisi, niin tämmöisiä yksittäiskappaleita sitten. Niin, semmosia olisi. Suunnitelmissa. Semmosta olisi. Joo. Tämmöstä täällä. Kylmä on tuuli, että. Niin. No, tämmöstä tämä. Eiköhän tämä ole tässä ja jatketaan sitten myöhemmin. Seuraava, siinä on pressuhalli. Vielä on, tai toi raktorihalli, vielä on. Otin oven auki ja jo raktorin pois sieltä jo.
sellaista. Mutta nyt katsotaan sitten taas kahden viikon kuluttua, että päästä tulee seuraava video. Sitten on varmaan viheriöi täällä. Vassikka 61, siis Veikko, kiittää nyt seurasta ja näkemiin.